lyhyt, pieni laskeutuminen tähän päivän alkuun. Ja hei, voit aloitella siitä, että tehdään vähän aamuvenyttelyjä. Mä luulen, että tässä kohtaa aamua on ehkä semmoinen mukavan raukea fiilis, toivon ainakin. Ja voi tehdä siis ihan niitä aamuvenyttelyliikkeitä ja pyörittelyjä ja mitä se keho tuntuukaan kaipaavan, niin anna hengityksen siinä itsekseen syventyä samalla. Ja jos haluat, voit sulkea silmät hetkeksi tai antaa katseen laskeutua johonkin sopivaan kiintopisteeseen. Ja voit antaa sun hengityksen jatkaa ihan omaan tahtiinsa. Ja siinä kun kuuntelet sun hengitystä, niin voit ajatella, että jokaisella sisäänhengityksellä ikään kuin keräät niitä omia ajatuksia, omia huomion kohteita takaisin itseesi. Ja ulos hengityksellä voit laskeutua tähän hetkeen. Ja taas sisään hengityksellä voit keräillä itseäsi sieltä viikon puuhista ja tämän aamun puuhista ja ulos hengityksellä taas laskeutua siihen omaan ytimeen ja omaan kehoon. Ja näin voit jatkaa sillä tavalla, että ihan jokaisella hengityksellä sä sisään hengittäessä keräät itseäsi ja ulos hengityksellä laskeudut ja tuut enemmän läsnä olevaksi omaan kehoosi ja tähän hetkeen. Ja hetken kuluttua tätä ei tarvitse edes ajatella, vaan jokainen hengitys tekee tätä ihan automaattisesti niin, että voit tuntea kuinka sun olo vahvistuu ja läsnäolo vahvistuu. Ja voit mielessäsi tulla nyt myös tietoiseksi tästä meidän upeasta ryhmästä, jokaisesta upeasta jäsenestä, ihmisestä tässä meidän porukassa. Ja voit nauttia siitä tiedosta, että nyt on edessä se mielenkiintoinen päivä ja yhteinen uusi seikkailu. Ja voit kerätä mielessäsi meidät sellaiseen yhteiseen piiriin ikään kuin heimonuotiolle, yhteiseen energiaan. Ja tähän meidän pienen laskeutumisen lopuksi mä vielä sanon muutamia sanoja. Ja voit ihan tunnustella, mitä ne saa sinussa aikaan. Voit ottaa ne vastaan ihan avoimin mielin ja laskeutua kuuntelemaan niiden värähtelyä. Levollisuus. Tyyneys. Rentoutuminen. Hyvä olo. Lempeys. Iloisuus. Lämmin hymy. Sisäinen läsnäolo. Oma rauha. Tyyneys.
tasapaino, levollisuus, rentoutuminen ja miellyttävä olo. Kiitos. Ja näin voit sieltä tunnustella oloasi vielä hetkisen ja antaa hyvän olon edelleen jäädä vaikuttamaan, rentouden jäädä vaikuttamaan ja voit tuntea semmoisen juuri sopivan valppauden ja juuri sopivan rentouden itsessäsi ja sitten omalla tavallasi voit sieltä lähteä virkistäytymään sen verran, että pääset sitten avaamaan silmiä ja jälleen sitten vähän tietoisemmin seurailemaan tätä meidän päivän kulkua. Ja tähänkin kohtaan voi vielä ottaa ne aamuvenytykset. Näin. Tällainen pieni aloitus ja nyt voit siellä sitten jatkaa virkistäytymistä